Ja minusta on tämä päivittäinen työnteko maalivahtivalmentajan kanssa. Eli siis millaisia teidän maalivahtiharjoitukset yleensä on? No, kovia treenejä, mutta ne on aina tosi hauska tulla tänne. Ja tehdään tietenkin aina laadukasta suorasta. Jokka, millaisia asioita te esimerkiksi painotatte veskariharjoittelusta viikosta toiseen? No. Kyllä me pyritään suhtkoht monipuolisiin treeneihin, että eri osa-alueisiin, niin kyllä se on aika semmoista niin vähän monipuolista. Mutta niin kuin Irja sanoi, niin että kyllä me aika kovaa treenataan. Ja se mikä on niin kuin hyvä, niin molemmat maalivahdit, niin ne on tosi tunnollisia siinä ja niin kuin Irja sanoi, että on kiva tulla treeneihin ja se niin kuin näkyy niiden jokapäiväisessä tekemisessä, että ne ihan oikeasti haluaa oppia ja tekee koko ajan täysillä ja on, niin kuin sanoin, tosi tunnollisia. Nyt olet ollut reilun vuoden verran tässä Punamusten mukana, niin missä asiassa koet, olet mennyt erityisesti eteenpäin tänä aikana? Erityisesti varmasti jää niin kuin jalkapelillä. Et siihen on tullut paljon kehitystä verrattuna edellisiin. Jukka, millainen erään maalivahtina? Mitkä on esimerkiksi ne keskeiset vahvuudet? No, Irjahan on äärettömän ketterä, hyvä ponnistamaan. Sen vahvuudet on niin lähitorjunnan kuin kaukalaukassa, että ne on niin selkeästi sen vahvuudet. Niin kuin sanoit, jalalla pelaaminen on parantunut tosi paljon ja vielä vaan sen kanssa töitä tehdään niin vielä paremmaksi silläkin osa-alueella. Et oikeastaan Irjalle ei selkeätä yhtään heikkoutta ei ole. Mihin tästä erityisesti kiinnittää huomioon kaksi yhteen asiaan. Puhe. Pelin ohjaus, se on ehkä se, mikä pitäisi, se vaan helpottaa sen omaa pelaamistakin tosi paljon. Mutta niin kuin muuten niin kuin maalivahdin työskentelyssä niin kuin sanoin, että Irjalla ei niin kuin selkeää mitään heikkoa, että päinvastoin, että ottaa semmosia torjuntoja, että monestikaan ei näissä maalivahdilta nähdä, että on uskomattomia pelastuksia. Siinäkin nimenomaan se ponnistaminen oikea-aikaisesti, niin se on selkeä idea vahvuus. Millaisia henkilökohtaisia tavoitteita sulla on tälle kaudelle? Kehittyä niin paljon kuin vaan mahdollista. Varmaan just jalkapelit on sen kuitenkin, vaikka siinä on kehittynyt, niin siinä on vielä paljon kehitettävää. Jos miettii tätä PK:n pelitapaa, niin mitkä siinä on olennaisia asioita maalivahdin kannalta, jos unohdetaan se jalalla pelaaminen, kun se sivuttiin jonkun verran? Myös se niin kuin puhuminen, pelissä mukana oleminen,